Ajan tandemhypyn laskuvarjolla. Jännittyneen odottavat, mutta mä en pelkää. Ensinnäkin mulla on korkean paikan kammo, niin mä nyt meen korkealle. Mä kuvittelen, että se ei iske ja toivon, että se ei iske. Mä oon ollut ensin Fönissä ja se oli aika hienoa. Se oli yllättävän hienoa. Siitä sitten Jerkku sanoi, että seuraava kerta mennään tandemhyppy laskuvarjolla. Se tuntui ensin, että en mä voi, mutta mä oon tutkinut asiaa ja musta ne on niin upeita ne kuvat. Ja olin mä sitä ennenkin katsellut niitä kuvia. Niin, siis se on kokemuksena todennäköisesti ihan huippu. Mikäs meillä on tässä kohtaa fiilis? Fiilis on aika hyvä. Jännitys, hyvä jännitys. Kyllä. Ei ole pelkoa. Ja ensimmäinen hyppy sulle. On. Noniin. On. Ja kato, ikää riittää. Tuulipunakin käy tuohon väriin. Käykö? Ja sitä on niinkö? Nyt hyvä. Yes. No niin, nyt on rensselit päällä. Rensselit on päällä. Kerros vähän mitä ollaan menossa tekee. Mä hyppään tuolta 4 kilometristä tandemina. Mulla on turvallinen mies mukana ja mun ei tarvi muuta kuin olla ja nauttia. Niin, nyt mä vaan olen jännittyneempi, kun se on niin lähellä, mutta mä en pelkää. Et se on se, että mä menen nyt niin kuin nauttimaan. No, kotiväelle terveisiä, kaikille terveisiä. Jos mä sinne jään, niin mä oon aika lähellä siellä sit taivasta. Mä menen sieltä sit äkkiä kysymään, että ottaako ne mut ylös vai meenkö alas. Ihanaa! Ihanaa! Mikäs meidän fiilis? Hyvä! Ihana fiilis! Mä nousen nyt tästä. Joo, voit nousta seisomaan. Oi jumali! Mä voin vaikka jeestaa näitä. Pois. Tää oli hienoa! Herranen aika! Upea!
juttu. Terkku, oli vielä hengissä. Moi. Voi ei! Mitä sanotte, pojat? Läpsyt! Sulle läpsyt! Tää oli tosi hieno homma, kiitos! Oli luotettava. Et pudottanut mua. Tuli sittenkin takaisin. Mä tulin takaisin.